Tervetuloa kokoukseen, tarkemmin ottaen tekoälyagenteista koostuvan johtoryhmän kokoukseen. Meidän yrityksessä tekoälyagentit tekee SQL-hakuja tietokantaan, luo dataraportteja myynnistä ja kävijämääristä meidän sivuilla. Ne myös tekee markkinakartoitusta, ne etsii kilpailijoita netistä, katsoo niiden tuotteita, hinnoittelua. Sen lisäksi ne seuraa foorumeilta markkinatrendejä, millä ne yrittää ennustaa, että minkälainen kysyntä tulevaisuudessa meidän tuotteille voisi olla. Ja toisaalta, että miten meidän nykyinen tuoteportfolio vastaa tähän kysyntään, tai jos ei vastaa, niin tekee ehdotuksia. Tässä me nähdään tämän moniagenttisen johtoryhmän kokousmuistio, missä ne on analysoinut meidän dataa ja tehnyt hyvin teräviä johtopäätöksiä nykymarkkinasta, meidän myynnistä, liikenteestä ja näin poispäin. Ja tämä on oikeastaan se lopullinen faili, mistä mä oon kiinnostunut. Mua ei tavallaan kiinnosta käyttää aikaa niin kaiken tämän asian tutkimiseen, sen takia nämä agentit hoitaa sen meille. Eli tämä on se lopullinen tuote, minkä mä saan aina sen jälkeen, kun johtoryhmä on pitänyt kokouksen. Mutta tällä videolla mä näytän syvällisesti, miten tämä on rakennettu kustannustehokkaasti ja käyttäen ihan viimeisintä tekniikkaa, mitä tänä päivänä on mahdollista käyttää. Moi, mä oon Sakke Raappana, Erätaidot Oyn tekoälyjohtaja. Erätaidot Oy on käytännössä yhtä kuin erätaidot.fi ja meidän yritys myy eräaiheisia verkkokursseja huippukouluttajien kanssa. Tässä voi nähdä meidän tuoteportfolion. Meillä on monia kursseja hyvien kouluttajien kanssa ja jopa lahjakortteja myynnissä. Mutta nyt kun te tiedätte tämän kontekstin, missä me toimitaan, niin voidaan lähteä varsinaisesti tämän agenttiesityksen pariin. Ennen kuin mennään syvemmälle siihen, miten tämä on rakennettu, niin isossa kuvassa kysymys on tästä. Meillä on johtoryhmän kokous, missä on puheenjohtaja-agentti, joka avaa kokouksen ja sen jälkeen määrittää puheenvuorot strategia-agentille, trendiagentille ja tuotantoagentille. Ja tätä kokousta jatketaan lähtökohtaisesti niin pitkään, kunnes puheenjohtaja-agentti on sitä mieltä, että tämä aihe on nyt käsitelty loppuun. Ja yksi näistä tiedostoista, mitä mä saan tämän kokouksen jälkeen, on transkripti, missä on jokaisen agentin puheenvuoro tallennettu. Ja tässä voidaan esimerkiksi nähdä, miten puheenjohtaja-agentti on avannut kokouksen. Se on kertonut, että meillä on pöydällä 2 selkeää kokonaisuutta. Mennään näihin kohta vähän tarkemmin, että minkälaista aineistoa tuotetaan tähän kokoukseen ennen kuin se alkaa. Mutta ihan vaan tässä vaiheessa saadakseni toivottavasti mielenkiinnon, niin mä pystyn epukkaus- ja kehitysmielessä katsomaan koko transkriptin läpi, että minkälaisia puheenvuoroja mikäkin agentti on käyttänyt, minkälaista agendaa ne on ajanut, ja mä pystyn sen jälkeen optimoimaan niitä ehkä enemmän semmoiseen suuntaan, mitä mä haluaisin. Mutta ennen sitä varsinaista kokousta, niin mehän tarvitaan tietysti tuoretta dataa johtoryhmälle, minkä perusteella se voi pohtia, että miten tämä maailma tänään makaa. Ja sitä varten on tämmöinen analyytikkoagentti. Analyytikkoagentin tehtävä on meidän yrityksen tietokannasta tehdä tuore raportti, mikä käsittää myyntidataa, tuotekohtaista myyntiä ajan yli sekä Google Analyticsiin perustuvaa kävijädataa. Paljonko meidän sivulla on käynyt jengiä ja myöskin vähän sitä, että miten se liikenne, mikä meidän sivulle ohjautuu, niin että muuttuuko se liikenne konversioksi ja sitä kautta euroiksi. Tälle analyytikkoagentille on toteutettu tämmöinen oma MCP-serveri, minkä kautta se pystyy tekemään pelkästään select SQL-kyselyitä tietokantaa. Mutta se on aika siistiä, että se agentti kirjoittaa itse ne SQL-kyselyt. Eli niitä ei syötty sille mitenkään valmiiksi, vaan se voi kirjoittaa semmoista SQL:ää tietyissä rajoissa, mitä se itse haluaa. Katsotaan seuraavaksi vähän, että miten se on toteutettu. Tässä on Python koodi, missä on OpenAI Agents-kirjastolla toteutettu tämä agentti. Mä en mene ihan hirveän yksityiskohtaisesti tähän koodiin. Haluan pointata vain yhden kohan tässä näin, missä tämä varsinainen agentti määritellään. Niin samalla kun se agentti määritellään, niin sille käynnistää tämmöinen MCP-serveri, mitä mä näytän ihan kohta. Mutta oikeastaan se, mihin mä haluan kiinnittää huomiota, on tämä malli. Eli kaikki nämä agentit käyttää jotain kielimallia taustalla ja tekee yksinkertaisia kutsuja näille kielimalleille. Ja mä oon päätynyt tässä nyt käyttämään OpenAI GPT 5.1-mallia. Se ei ole kovin kallis käyttää tämmöisessä, se on niin kuin joitain senttejä. Tai siis oikeastaan koko kehitystyö, mitä tässä on tehty, niin on yhteensä maksanut alle $15. Eli se antaa sitä niin kuin mittakaavaa siitä hinnasta, mikä tästä muodostuu. Niin tähän varmasti pystyttäisiin pistämään pienempiä malleja tähän, jos haluaisi hintaoptimoida tätä hommaa, mutta niin kuin mä sanoin, niin meillä on budjettia sen verran tässä yrityksessä, että me pystytään hanskaamaan tämmöiset kulut. Se, mikä tässä todellisuudessa on hienoa, niin meillä ei ole minkäännäköistä vendor-lockia mihinkään yhteen toimittajalle. Me pystytään ihan parametrilla muuttamaan, että halutaanko me siirtyä OpenAI-mallista käyttämään Google-malleja. Tai jopa me voidaan ajaa esimerkiksi Olamalla lokaalisti jotain pienempiä malleja. Jos me halutaan näitä agentteja ajaa semmoisessa ympäristössä, että ei ole minkäännäköistä yhteyttä internettiin. Että jos on niin tiukat vaatimukset ehkä jossain teollisuuden alalla. Mutta meillä ei ole semmoista
meillä on tämä agentti määritelty tällä tavalla, me koetaan, että tämä on tosi hyvä suorituskyky suhteessa hintaan. Mutta mikä tämä MCP-serveri sitten on? Mä en halua syvällisemmin mennä tähän koodiin, koska tämän videon on tarkoitus olla tosi yleisen tason video, mutta ihan nopeasti haluan näyttää, että miten helppoa on koodilla tehdä tämmöinen MCP-serveri itse Fast MCP-kirjastolla. Tässä mä oon määritellyt muutaman funktion, mitä mun nyt ei ole tarvetta näyttää teille, mutta ne liittyy siihen, että ne SQL-lauseet, mitä se agentti tekee, niin on turvallisia. Ja tässä tämä varsinainen async-funktio, mikä on se työkalu, mitä se agentti käyttää, niin se määritellään vaan tämmöisellä mcp.tool-dekoraattorilla. Ja tässä on huomioarvoista se, että tässä on tämä docstringi, eli tämä funktion kuvaus, niin tämä MCP-server tarjoilee sille agentille tämän työkalun niin, että se agentti näkee tämän kuvauksen. Tämä työkalu on query-myynnit, eli tällä se tekee tietokantahakuja myyntitauluun, niin mä oon tässä docstringissä tarjonnut sille agentille tämän skeman, niin se tietää heti vähän, että minkälaisia SQL-kyselyitä se voi ruveta tekemään. Puhutaan niin kuin kymmenistä kautta sadoista riveistä koodia, niin tämmöinen agentti on luotu ja silloin ei olla sitouduttu mihinkään tiettyyn teknologiaan, kun on käytetty pelkästään open source-työkaluja ja periaatteessa maailman auki siitä eteenpäin. Mutta takaisin nyt tähän johtoryhmään. Niin analyytikkoagentti tekee tietokantahakuja ja tuottaa tämmöisen data-analyysin. Ja se kertoo siinä analyysissä päiväkohtaisen myynnin bla bla bla. Ja tämä on siis analyysi, mikä lähtökohtaisesti ei ole edes tarkoitettu ihmisten luettavaksi, vaan tämä vaan menee sille johtoryhmälle tiedoksi, että ne tietää, miten meidän yritys on kehittynyt ja performoinut. Analyytikon rinnalla ajetaan tämmöinen markkina-agentti. Sillä on käytössään 2 työkalua, mitkä liittyy siihen, että se pystyy selaamaan internettiä tehokkaasti. Se kartoittaa meidän kilpailijoita, niiden tuotteita, tuotteiden hinnoittelua ja luo oikeastaan semmoisen aika hyvän raportin siitä, että minkälainen kaupallinen tarjonta tässä skeneessä on. Ja itse asiassa mä voin näyttää teille sen raportin. Eli tässä on nyt tuore agentti tekemä markkinatutkimus Suomen eräretkeily-selviytymistaitojen koulutusmarkkinasta. Se on pistänyt tilannekuvan tähän. Se on tehnyt vähän yhteenvetoa, se on näköjään täällä vähän hinnoitellut. Tämä on huomannut sen, että tämmöisiä verkkokurssin tarjoajia, mitä me ollaan, niin ei oikeastaan markkinoilla ole, vaan se on keskittänyt tämän tutkimuksen sitten perinteisiin eräopastoimijoihin, jotka tarjoaa ohjattuja vaelluksia, jotain erätaitokursseja. Ja se on hakenut niiden hinnoittelua tähän sitten. Tässä on tehnyt tämmöisen taulukon. Tässä on myös huomioarvoista se, että mä en ole missään vaiheessa tälle agentille kertonut, että tarkalleen tämä on just se formaatti, missä tämä raportti täytyy tehdä, vaan tämä on se agentin itse tekemä raportti. Mä oon antanut sille vaan ohjeekseen, että hei, tässä on meidän yrityksen fontti ja värimaailma, käytä näitä ja tee mulle nätti HTML-raportti. Ja tämä on sitten se, minkä se on tehnyt. Eli nyt tässä vaiheessa nämä 2 agenttia on tuottanut 2 raporttia, mitkä pohjautuu tuoreeseen tilannekuvaan meidän tietokannasta, meidän myynneistä sekä toisaalta internetin perusteella siihen, että missä maailma makaa tämän markkinan näkökulmasta. Ja nämä 2 dokumenttia syötetään seuraavaksi tähän itse pihviin, eli johtokunnan kokoukseen, missä tämä puheenjohtaja-agentti avaa keskustelun. Se tulkitsee ensin nämä raportit itse, tekee omat tiukimmat linjaukset siitä, että mitä näiden pohjalta voidaan päätellä, mutta se hyvin nopeasti antaa puheenvuoron ensiksi strategia-agentille. Ja strategia-agentti on se promptissa määritelty ja kannustettu olemaan semmoinen maailmantason yritysstrategiakonsultti, ja se toimii itse asiassa aika hyvin. Ja sillä on tietolähteenä erilaisia dokumentteja meidän yrityksestä, mihin se peilaa, ja nämä on semmoisia dokumentteja, mitä ihminen, eli joku työntekijä meidän yrityksessä, kuten minä, voi päivittää. Ja seuraava kerran, kun tämä johtoryhmä ajetaan, niin se strategia-agentti ottaa aina ne päivitetyt dokumentit, mitkä kuvaa meidän ihmisten päättämiä tavoitteita tai huomioita, rajoitteita, jotain semmoista. Sen jälkeen puheenjohtaja-agentti antaa puheenvuoron seuraavalle agentille. Trendiagentti on semmoinen, joka käyttää tietolähteenä Yhdysvaltojen retkeilykeskustelufoorumeilta kerättyjä täkyjä, että miten kaikki meistä tietää, että tosi paljon trendejä tulee Suomeen tuolta lätäkön takaa. Ja niin se on retkeilynkin saralla, että vaikka Suomessa on tosi vahva oma eräkulttuuri, niin silti nykyaikana monet retkeilytrendit tulee Jenkeistä Suomeen, eikä niinkään toisinpäin. Niin tämä trendiagentti, sillä ensinnäkin on koko meidän tuoteportfolio, kaikkien meidän kurssien yksityiskohtaiset kuvaukset, jotta se ymmärtää sen meidän tarjonnan. Se vertaa sitä niihin signaaleihin, mitä täältä foorumeilta voisi olla tulkittavissa, ja se tekee ehdotuksia, että minkälaisia kursseja meidän kannattaisi ehkä tehdä seuraavaksi, jotta me vastattaisiin semmoiseen kysyntään, mikä saattaa vasta olla kehittymässä markkinoille. Ja mä huomaan, että tämä agentti on taas tehnyt hyvin samanlaisia tulkintoja, mitä itse ehkä tekisin, mutta se on ollut hauska nähdä, että se on käyttänyt erilaisia lähteitä, mitä mä itse olen käyttänyt, ja hieman erilaisia
trendisanoja, mistä mä en ehkä niinkään tykkää, mutta se on pääasia on, että se pointti tulee esille sieltä. Ja se pystyy näin siis tuottamaan huomattavaa lisäarvoa tähän johtoryhmän kokoukseen. Sitten on tuotantoagentti, joka tietää meidän kaluston, meidän tuotantokapasiteetin. Se ymmärtää, että uusien kurssien tuottaminen on meille vähän semmoinen pullonkaula. Se yrittää tavallaan pitää huolta siitä, että ei voida liian lentävästi vaan ideoida kaikkia ideoita, mitä lähdetään tuottamaan, vaan meillä on realiteetit meidän tuotannossa. Sitten nämä agentit keskustelee noin 15 kierrosta. Muistaakseni mä oon pistänyt limitin siihen, että maksimissaan 15 kierrosta, mutta puheenjohtaja-agentti saattaa keskeyttää kokouksen jo ennen sitä, jos on sitä mieltä, että tässä on nyt keskusteltu ihan tarpeeksi, että asia alkaa toistamaan itteensä. Mutta tässä on se mielenkiintoinen juttu, että jokaisella agentilla on sen promptin kautta täysin omanlainen agenda, mitä ne haluaa puskea tässä. Ja jos lukee tämän koko kokouksen transkriptin läpi, niin se tulee aika hyvin esille sieltä, että miten nämä agentit tuovat sitä omaa näkökulmaansa esille. Jokaisella on oma tietolähde, eli ne jokainen agentti näkee jotain semmoista, mitä toinen agentti ei näe. Ja sillä mä oon ajatellut sitä, että se niin kuin vahvistaa sitä agendaa, mitä se yksi agentti nimenomaan ajaa. Jos tämän kaiken yrittäisi saada yhden agentin tai kielimallin tekemäksi, niin mä epäilen tietyllä tavalla, että se asian kompleksisuus korruptoi sen prosessin jollain tavalla. Ja sitten sulla ei ole kovin hyviä työkaluja nähdä sinne pellin alle, että miksi se tuli johonkin tiettyyn johtopäätökseen. Mutta nyt mä näen tästä kokouksen transkriptista, että minkälaiset kaikki näkemykset on ollut edustettuna tässä kokouksessa. Ja sitten päästäänkin siihen seuraavaan aiheeseen, mistä mä oon käytännössä vaan kiinnostunut yrittäjänä. Eli sihteeriagentin tuottamaan lyhyeseen kokousmuistioon. Koska oikeastihan mun ei kiinnosta, nämä agentit on olemassa sitä varten, että mun ei tarvitse vaivata päätäni näillä asioilla. Nämä on nimenomaan tekemässä sen työn mun puolesta. Kaikki se, että mä oon sukeltanut syvälle tänne yksittäisten agenttien sielunmaisemaan, niin se johtuu vaan siitä, että mun täytyy pystyä optimoimaan niitä. Mun täytyy optimoida niiden prompteja, tarkistaa, että niiden tietolähteet toimii kunnolla. Ja tietysti on sellaista kehitystyötä ollut, minkä takia on ollut tärkeää, että mä oon tavallaan vähän enemmän mukana tässä prosessissa. Mutta lopulta mä haluan vaan, että johtoryhmä pitää kokouksen kerran viikossa ja mä saan siitä lyhyen kokousmuistion itselleni sähköpostiin. Mun ei tarvitse esimerkiksi tietää eurolle, että mitä joku kilpailija laskuttaa jostain tuotteesta. Mä haluan vaan tietää yleisen hintatason, että onko meidän tuotteet hyvin hinnoiteltuja ja ollaanko me enemmän siellä premium päässä vai ollaanko me alennuttu vahingossa siihen, että me yritetään kilpailla alentamalla hintoja. Mä en myöskään halua tietää jokaista tuotetta, mikä kilpailijalla on tarjolla. Mä haluan vaan, että jos markkinoille tulee jotain uutta, mistä me ei olisi hyvä olla tietoinen, niin mä haluan silloin, että tämä johtoryhmä nostaa sen tähän kokousmuistioon. Ja mä voin pelkästään siitä kokousmuistiosta, mikä tulee sähköpostiin, niin ikään kuin päästä tietoiseksi tästä asiasta. Nyt kun teillä on ymmärrys, että miten tämä on rakennettu ja miten tämä toimii, niin mennään uudestaan nyt katsomaan tätä lyhyttä kokousmuistiota moniagenttisen johtoryhmän kokouksesta. Ne on siis sitä mieltä, että Suomen erä- ja retkeilytauton koulutusmarkkina on pirstaleinen ja painottuu lähikursseihin ja elämyksiin. Jes, voin allekirjoittaa itse. Verkkokurssien osuus on kehitysvaiheessa, bla bla bla. No joo, ei lueta tätä ihan kokonaan ääneen. Mutta yksi tärkeä kohta, mistä itsekin olen ollut huolissaan, niin meidän myynti keskittyi tosi paljon joulukuuhun. Toki meillä oli ihan reilusti eniten markkinointia silloin, mutta se on hiipunut sen jälkeen, koska meidän markkinointi on hiipunut. Kukaan ei ole ehtinyt tehdä sitä. Sen lisäksi on keskittynyt muutamaan tuotteeseen vaan, erityisesti tähän retkeilijästä erämaanvaeltajaksi. Jengi katsoo mobiililla aika paljon näitä. No, tämä on semmoinen, mitä mä itsekin toivoin. Eli markkinassa on tilaa selkeästi tuotteista tuolle verkkokursseille. Erätaidot.fi voi asemoitua erävaellustautojen verkkostandardiksi. No, tämä on oikeastaan semmoinen tavoite, minkä mä itsekin haluan allekirjoittaa. Eli mä haluan ihan ehdottomasti olla edelläkävijöitä erätaitojen verkkokursseissa. Tämä on kiinnostava hybridikumppanuuksien kehittäminen, jossa erätaidot.fi toimii verkkosisällön tuottajana. Tämä on hyvä, koska mä oon ajatellut tätä ihan samaa itse. Eli meille voisi olla tosi hyvä, jos me saataisiin yli Partio, Suomen Latu, mahdollisesti joku retkialan lehti tai joku muu meille jakelukanavaksi, koska se markkinointi, meidän siis ydinosaaminen on se, että me tehdään tosi laadukkaita verkkokursseja, mutta se niin kuin markkinoinnin massa niin kuin puuttuu meiltä. Meillä ei ole kovin iso markkinointibudjettia, meillä menee noin 10 € viikossa johonkin Facebook-markkinointiin, mutta se on se, että jos me saataisiin sellainen jakelukanava, niin musta on vaan hauskaa, että tämä agentit on löytänyt niin kuin ihan sama idea, mikä itselläkin on ollut mielessä.
Joo, trendiagentin pääpointti tässä kokouksessa on ollut se, että meiltä puuttuu tämmöinen selkeä starttikurssi. Ja itse asiassa tämäkin on semmoinen, mä oon neuvotellut muutaman sisällöntuottajan ja kouluttajan kanssa tästä, että ne lähtisivät tekemään tämmöistä ihan niin kuin aloittelevan retkeilijän kurssia. Mutta se ei ole vielä toteutunut. Mutta taas kerran nämä tuli ihan saman tuloksena agentit, mitä itsekin. Tässä voi kohta ulkoistaa itsensä kokonaan. Eli tästä mä vähän tiivistetysti näen, että minkälaista agendaa jokainen yksittäinen agentti on ajanut, mutta oikeastaan tämä on kiinnostavaa tämä kohta 3, konsensus. Mistä ne on ollut samaa mieltä? Kumppanimalli nähdään jakelukanavana samalle sisällölle, ei erillisen liiketoimintana. Jes, kyllä. Kyllä. Joo, tässä voisi olla ihan järkeä. Speksataan retkeilyn perusteet kumppanipaketti taso 1 sisällön pohjalta ja viedään se vähintään yhteen pilottikumppanuuteen yritys kautta seura. Tämä olisi kyllä ihan pirun hyvä idea, just joku partio. Olisipa joku hyvä linkki tonne partioon, mä en vaan tunne sieltä ketään. Myyminen ei ole mun erikoisalaa. Mä oon todella huono varsinkin missään niin kylmämyyntijutuissa. Siinä oli johtoryhmän kokous tällä kertaa. Eli aina kun johtoryhmä pitää kokouksen, niin mä saan tämän kokousmuistion lisäksi myös tietokantaraportin, mitä mä nyt en näyttänyt teille, koska se sisältää meidän yrityksen herkkää dataa. Siellä näkyy kaikki meidän myynnit kuukausitasolla, päiväkohtaiset piikit, siellä näkyy kävijämäärät. Eli me on myös raportointi hoidettu tätä kautta, että meillä ei ole mitään muita erillisiä raportteja, vaan se tulee aina tämän johtoryhmän kokouksen sivutuotteena. Jos olet kiinnostunut retkeilyn verkkokursseista, niin tervetuloa vierailemaan erätaidot.fi-sivulta ja ehkä sieltä löytyy sopiva kurssi just sullekin. Moro!